Tervetuloa Madventuresin Riku ja Tunna kokonaisturvallisuusmessuille. Te olette puhumassa matkustusturvallisuusasiaa messuyleisölle. Antakaapa kolme tärkeintä vinkkiä reppureissaajalle maailmalle. No ensimmäinen on ainakin se, että kannattaa ja meidän mielestä ehdottomasti pitää ottaa matkavakuutus. On nähty reissussa todella surullisia tapauksia, ihmisiä, jotka ei ole ottanut matkavakuutusta ja sitten on jouduttu esimerkiksi lähteä ambulanssi lennolla Suomeen ja sitä sitten maksaa koko loppuelämänsä takaisin. Se on pieni hinta siitä, että kannattaa todella ottaa matkavakuutus. Joo, matkavakuutus ei ole mikään säästöpaikka. Yhden tutkimuksen mukaan suomalaisista nuorista, jotka lähti ulkomaille, alle kolmasosalla oli matkavakuutus. Tämä on ihan järjetöntä ja tämä pitäisi muuttua. Sitten jos lähtee ihmiset itsestään, mutta se ei ole se mesta, missä kannattaa säästää. Sitten toinen, mitä voisi suositella, niin on tieto. Tietoa joka paikasta, mihin menee, kannattaa olla etukäteen. Se voi olla myös aika hauskaa, myös kutkuttavaa reissua ennen sellaista valmistelua, että selvittelee vähän, mikä siellä on meininki. Siellä kohteessa yksi hyvä tapa on katsoa ulkoministeriön sivuilta matkustustiedotteet. Eli se on ihan selkeä suomalaisten asiantuntijoiden koostama tietopaketti siitä, että minkälaisia turvallisuusriskejä esimerkiksi jossain paikassa on. Myös muutakin tietoa, perustietoja, ja sitten tavallaan siitä pystyy pääsemään eteenpäin. Siihen, että me aina lähdetään liikkeelle, kun ruvetaan jotain matkaa valmistelemaan. Matkustustiedotteet ulkoministeriön sivuilta. Löytyykö vielä joku kolmas tärppi? No joo, no matkustusilmoitus tietysti. Kyllä mekin ollaan niin duunattu melkeinpä joka reissu. Kyllä, varsinkin jos lähdetään johonkin vähän syvemmälle viidakkoon, niin ehdottomasti tehdään semmoinen. Muun muassa kun oltiin Papua Uudessa Guineassa siellä. Meillä ei ollut itse asiassa silloin edes satelliittipuhelinta mukana, niin oli erittäin tärkeää tehdä matkustusilmoitus. Mutta se voi olla myös ihan semmoisessa kohteessa, mikä ei sinänsä vaikuta mitenkään överiltä tai kovin riskaabelilta. Tämä palvelu on kehitetty Taimaan ja Indonesian tuhoisen tsunamin jälkeen 2004. Nyt hyvä esimerkki, vaikka viimeksi oli Fukushiman maanjäristys ja siellä riskaabeli tilanne, kun ydinvoimala oli alueella, niin on hyvä, että ulkoministeriöllä on kaikkien siellä alueella olevien suomalaisten jonkinlainen yhteistyötä. Sinne voidaan välittää silloin vaikka tekstiviestitse ohjeita, miten toimia. Tämä palvelu tosiaan kehitettiin sen tsunamin jälkeen opittuna siitä, että minkälaisia vaikeuksia silloin tuli. Se on silleenkin turvallinen, että se on vain ulkoministeriön käytössä ne tiedot ja niitä ei käytetä mihinkään muuhun niin tietoja kontaktointiin hätätilanteessa. Eli siinä laitetaan kaikki tiedot ja about se, että missä meinaa hengailla, niin silloin löytää kriisitilanteessakin apu perille. Eli nämä kolme M on oikeastaan tärkeintä. Hyvä. Pelätä ei kannata, kannattaa aina lähteä. Joo. Hyvä vinkki reppureissaajalle. Voitteko paljastaa jo, mihin teillä on seuraavat lentoliput? No kyllä se on jälleen kerran tuonne Intiaan. Mä en ole vielä varma, mutta... Sitten teidän takana näkyy maailmankartta. Etsikää nopeasti paikka, missä te haluaisitte vielä käydä. Kyllä se täältä löytyy. Tongalta. Tongan saari. Tunna lähtee Tongalle ja mihin Riku suunnistaa? No mä toivoisin, että jonain päivänä mun elinaikana olisi vielä mahdollista mennä tänne. Ja Riku lähtee siellä joskus. Kabuliin, jos sinne joskus vielä pääsis. Niin, että siellä olisi kaikilla rauhaa. Ei muuta kuin hyviä reissuhetkiä. Kiitos.